hankalauksia. Kuitenkin, että ollaan siinä niin sanotusti tappitunnilla, että unohdetaan ne autokoulun opit ja tämmöset, jotka on sitä keskustelua. Että ollaan tarkkana ja pysytään sillä omalla linjalla. Joo, mulla on kanssa kamera täällä päällä, että jotain pätkiä aina laitan nyt menemään sitten siihen. Ja myös mun oma selostus kuuluu siellä sitten tämän, ei muuta. Okei. Ei, nyt piti kääntyä, että on karvis parittaa kerkeä, että joudutaan alkuun. No niin, millä fiiliksellä? Hyvä fiilis. Mä menenkö kuivaamaan niitä mun hanskoja, mutta sen puhalin vapautuu. Vapautuu kuitenkin. Okei. No nyt päästään vihdoin tässä liikenteeseen näköjään. Iltapäivällä käydään pikkulekki heittyn sarjolla. Ei näy, tuossa on yksi pyörä mun perässä ja sillä jälkeen on tyhjää. Arvoperä. No niin, hyvää huomenta. Tänään perjantai. Ensimmäinen aamu, kun ei saada vettä, silti sadevehkeet kaikki päällä. Ja tässä pikkuhiljaa lähdetään. Ja hyvän näköinen pyörä. Joo, niin on. Joo, ja sitten kun tämä...
kuinka monta pöytää vapaana tuolla? Koko terassi tyhjillä. No, kun tää asti näkee, pitää tauko laittaa toinen takki päälle. Säädet takki päälle, täällä on sen verran kylmä saata. Aivan käsittämätöntä. Toukokuun puolessa välissä tällainen kasa lunta. Aamu ja lähdetään liikenteeseen tässä näin. Muutakin kuin sateen läpi, kun ajattelin, mutta tällä viikolla katsottu pelkästään sadetta, nyt ensimmäistä kertaa näkee näitä rinteitäkin välillä tässä. Hei, oli tää tämähän on joo. Me ajettiin, kyllä, on joo. Tää on se sama tie, mitä me eilen tultiin sitten, mitä mä kiroilin, että mä en päässyt. Joo, kyllä. Passo Pennes, joo. Okei, kyllä. Jep, okei. Pakko laittaa aurinkovisiri, tuo lumi on niin kirkas. Ihanaa. Thank you.
jälkeen. Mä ehtin niin muutaman kuvan ottaa siitä. Ei se sitten, pitäisi olla aika uusia nää kuitenkin. Ne on aika makea on. Näköjään joo. No joo. Niin joo. Joo joo. Ei se kuule se ikä tuu yksin, vaikka ne sanoo vaan, että se on numero, niin se pidä paikkaansa. Kun mä tein filmin, niin sä pääset hyvin kuviin. Sulla tulee filmitähti. Joo, niin tuli. Joo, niin tuli. Ei haittaa. Katselee, kun tässä on jäätä aika paljon. No, keskeltä mennään. Tuossa on tosi kapea reitti. Joo. Siinä on potkinut. Takajarrua vain. Rauhallisesti, rauhallisesti. Ihan rauhallisesti, ihan rauhallisesti. Joo, mähän voin äänittää, äänirädät sulkea kyllä. Joo. Odotettitte meitä kovin kauan. Niin. Okei. Hätää tuosta kohdalla. Joo, ihan hyvä kun tulit vastaan, kiitos. Okei, mä oon sun perässä nyt tässä. Okei. No niin, nyt sitten lähdettiin kotia kohden. Joo, täällä kuulen. Mä tuun.